Se on kahvikuningatar Katja täällä taas. Hyvää huomenta. Tässä jaksossa näette, kuinka Extra Coop keskipäähtoisesta kahvista keitetään juotavaa kahvia. Minulla on sitä täällä purkissa. Näin. Kuten näette, tämä on melkoisen vaalea, voisi sanoa melkein vaalea paahtoiseksi, mutta keskipaahtoinen siinä paketissa luki. Otetaan tällaisia reiluja mitallisia näin. Riittääkö? Laitetaan toinen vähän vielä reilummin. Noin. Ja kolmas. No. Vielä yksi tommonen oikein kukkurallinen, niin sitten tulee hyvä. Noin. Kuten huomaatte, vettä on noin 4 asti. Sitten otetaan vielä tuosta pikkusen päälle noin. Ja seuraavassa jaksossa sitten nähdäänkin, että minkälaista kahvia tästä oikein valmistuu.